Oikein hyvä. Joo. Kukaan on saanut tempaava. Kyllä. Mä oon tykännyt niistä, missä on just paljon niin semmosia, että kaikki, monta ihmistä, niin kun, ja kaikki laulaa ja tanssii. Joo, se on kiva. Tää on ollut tosi hyvä tää esitys. Ja sit ne näyttelijät on kans todella hyvä, varsinkin se kuningata. En voi minua yksikään. Kello kohti voittoani. Monipuolisuus, kun siinä on niin paljon näyttelijöitä ja sellaisia hauskoja hahmoja. Oli tosi ihana musiikki ja oikein satuhahmot oli tosi kivoja, kaikki roolihahmot ja oikein ihana semmoinen niin kuin vähän perinteinen vanhan ajan prinsessa satu. Mä pidin tämän tanssiesityksistä ja se, missä prinsessa luo metsään niitä eläimiä, se oli musta aivan ihana. Se oli ihana kohtaus, joo, kaikki metsän eläimet ja lapset tykkäs kanssa. Ja sit on kiva, kun vähän jännää, noin pikkusetkin tykkää, niin sit on kiva. Hyvin tehty ja toteutettu ja ihana musiikki ja tanssit ja näyttelijät on tosi taitoja. No nyt kun on nimenomaan esijalta takana ja taas mennä kivasti. Kaikki on tyytyväisiä. Miten niitä kuvailis? Sanaton fiilis, kiitollinen, onnellinen. Mahtava. Maansa myynyt oikein. Kyllä, kaikkeen sä antanut, mutta innolla odotan jo huomista, että pääsee taas vetää. Kyllä. Vähän kuin olisi synnyttänyt. Ihanaa, nyt vaan kun ensi-ilta ohjeessa pääsee vaan vetää ja nauttii tuolla lavalla. Ensi-ilta meni tosi hyvin ja joo. Tosi hyvä fiilis. Tää meni hyvä fiilis. Ja ei tullut mokia melkein. Niin, ei tullut mokia. Ei tullut sitten, ja sitten, niin kuin tää meni tosi hyvin. Ja hyvä fiilis.